Senkö? Mitä helvetti? Pitkästä aikaa. No on. Turpa kiinni. Tästä irteen tapaus! Eikä ei ollut liian kuoppainen tie herralle mitä. Mitä ihmettä se sua liikuttaa? Istu tohon. No en, homo. Ai niinkö? Niin. Noin sitten. Jos sä yrität jotain typerää, kuten esimerkiksi kaarata tai hälyttää apua, niin mä satutan Jenniä. Ja sit mä satutan sua. Ymmärrätkö sä? Joo. Seppo. Mitä helkkaria? Voi saakeli tätä elämää! Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonne. Oi. No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Seksi, Seppo. Mä rakastan sua niin paljon, että pelkkä ajatuskin siitä, että sä ja joku toi... Taneli! Voi saakeli tätä elämää! Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Meni jo! Siinä missä rotat ja torarat.